On täällä hauskaa viettää ratsia. On ilo antaa sulle sakkoja. Tutka sut pysäyttää, meitä se virkistää. On tässä sun matkas pää. On kiva puhalluttaa juoppoja. Me oomme teidän sinihuokkoja. Ilvet saan irroittaa, meitä se virvoittaa, jos kortin saan kuivattaa. Sakkoja, sakkoja, isoja sakkoja, emme me pihtaile, ilosta annamme. Sakkoja, sakkoja, kaikille sakkoja, omasi tunnolta vaan. Kairautuihin sut saamme kahlita, tutkinta vankeus sua odottaa. Pääsikin ajellaan, suole sun putsataan ja selliin saat uinahtaa. On ollut aika hiljainen ratsia. No niin. Hei, nyt tulee yksi. Ja se on pakettiauto, ei se kuitenkaan kovaa kulje. Jaa, ei vai, katos Paljon oli? Oto 75 tai 75 tai se. Ei niin nopeasti saa ajaa. Härski äijä, lähetään perään. Lähetään perään. Päälle. Kyllä tääkin kulkee. Tikkarit esille. Sulla se tikkaa. Nyt se ajaa sivuun, hei. Joo. Mä eppään tohon noin sivuun kanssa. Mennään jututtaa näin. Joo. Ja nimi oli... No mä olen Jussi Larman. Ajoitte ylinopeutta. Enkä varmaan ajanut 75 oli taulu. Mikäs teidän kuukausipalkka on? No työttömyyskorvaus 1500 se oli. No se on linnareissu sitten. Vasta tulee linnaa. Ei kai nyt tämmösen pikkurikin mitä linnaa tulee. Katsotaan mitä tuomari sanoo, menen tuonne poliisiin. Jussi Larvanto, 20 vuotta, kuritushuonetta. Ja jälkeen linna vuosikymmenten, olet niin kuin uusi ihminen. Meitä tuut kiittämään, neuvoja kysymään, vielä yhteyttä pidetään. On täällä hauskaa. On täällä hauskaa viettää. On täällä hauskaa viettää ratsia. On ilo antaa sulle sakkoja. Tutka sut pysäyttää, meitä se virkistää. On tässä sun matkas pää.